Janni aina bileistä ei niin tietoa. Fajalo on ainakin bileet. Fajalo on aina bileet. Fajalo on jatkot sun kanssa. Käykää kysymys sitten sen. Siellä on jatkot salen. Joo. Mennään seuraavaan. Ainakin meikään todella paljon vaikuttaneeseen bändiin. Ja tuota noin niin... Tää on ehkä kyseisen bändin mun mielestä hienompia levyjä. Ja myöskin hienompia biisejä. Rainbowta.